skaters in this group. Yoshi Helgeson. Musta valko punaisessa puvussaan edustaa Ruotsia. In black, white and red dress, representing Sweden. Ohjelman musiikki ja teema, music and theme, Bang Bang, Las Bandidas. So Young Park. Punaisessa puvussaan edustaa Korea. In red dress, representing Korea. Ohjelman musiikki ja teema, music and theme, red violin. Rika Hongo. Mustan vihreässä puvussaan, luistelija tulee Japanista. In black and green dress, representing Japan. Ohjelman musiikki ja teema, music and theme, river dance. Julia Lipnitskaja. Tumman sinisessä puvussaan, luistelija tulee Venäjältä. In dark blue dress, representing Russia. Ohjelman musiikki ja teema, music and theme, Leningrad. Lutricia Bock. Valko-pinkki mustassa puvussaan, luistelija Saksasta. In white, pink and black dress, representing Germany. Ohjelman musiikki ja teema, music and theme, the artist. Hannah Miller. Vaalean pinkki puku, luistelija Yhdysvalloista. In light pink dress, representing the United States of America. Ohjelman musiikki ja teema, music and theme, Puccini, La Bohème, Turandot, Noc Figere Lince.
Ladies, you have 1 minute remaining. Verryttelyaika on päättynyt. Ladies, your warm-up has ended. Please leave the ice.